Ilman Maunoa, niin kai me oltais varmaan jääty ikuriin. Henkilökohtaisesti Maunon tärkein opetus oli, että karisma on elämäntapa. Ilman Maunoa mä olisin joutunut harkitsemaan ehkä ihan oikeita töitä. Nuori mies, kitara ja visio riitti mullistamaan koko maailman. Hän laski tahdin aikamme alulle ja löi soinnun, joka kantoi meidät vaikeiden aikojen yli kohti unelmia, valoa ja parempaa tulevaisuutta. Kaikki soitti vaan niin kuin nopeammin ja nopeammin ja nopeammin. Mauno oli eka, joka tajus vähän hidastaa. Luotan kiitos. Krooninen jännetuppi-tulehduskin parani siinä. No Mauno näytti, että kuka tahansa voi perustaa bändin. Siis ihan kuka tahansa. Ja niin me sitten perustettiin. Trabant, sitten me oltiin Volga, vähän aikaa me oltiin Lada, sitten me oltiin vähän aikaa Mosse. Sitten Mauno ehdotti Popeda, ja se jotakin loksahti. Tästä lähtee